Sebastian Repo, Tappara 5, Saipa 4, Kalavela kuitattu, mutta vähän jännäksi teitte ton lopun taas. No joo, että vähän turhaa päästettiin kaveri mukaan vielä tuossa lopussa, että annettiin siihen pari maalia, mutta voitto on aina voitto, että 3 pinnaa tuli taas plakkariin, niin se on tärkeä juttu, että voittamisen takia tätä tehdään. Tuliko siinä 5-2 tilanteessa vähän hyvä olon tunne puseroon? No mahdollisesti, että varmasti pitää jokaisen yksilön niin kuin prosessoida se ja miettiä, että mitä siinä tapahtui ja niin kuin joukkueen miettiä, että mitä voidaan tehdä paremmin. Noissa tilanteissa ei aleta tolleen niin kuin sulaa, mutta no hätä, että voitettiin tosissaan ja voitto on voitto, että se on aina mikä merkkaa. Että. Oot pelaaja, joka elää maaleista ja tänään äidyit tekee samaan vaihtoon pari häkkiä, niin kävikö vanha kunnon ketsuppipullo ilmiö? No taisi siinä käydä jo, että tosissaan aika maali, niin kävi vähän tuuri siinä, että ei ole liiemmin pomppinut alkukaudesta, mutta että jossain vaiheessa se alkaa pomppia, kun jaksaa vaan tehdä sitä hommaa ja niin kuin, kyllä sieltä alkaa niitä osumia tulla, että se on saletti juttu. Mikä Saipasta tekee niin hankalan vastuksen? Tosiaan peli jo näytti ehkä ratkeneen siinä 5-2 tilanteessa, mutta sieltä ne vaan taas kampes maalin päähän. Mä en osaa sanoa, että totta kai kaikki joukkueet tässä sarjassa on kovia jengejä, että ehkä just täytyy mennä itseämme siinä just, että annettiin turhaan niin kuin kaverille chanssi päästä peliin mukaan, että otettiin pari jäähyä tuohon loppuun ja tolleen, että hyvin kaveri pisti sitten sisään ja meni vähän pelijännäksi, mutta hyvä, että kävi näin. Huomenna sitten kovavireisen TPS:n vieraaksi, niin millä mieli huomisen kimppuun? No kiva päästä testaamaan Tepsiä, että tosissaan hyvässä kunnossa siellä joukkue porskuttaa, että varmasti tulee hyvä matsi siellä, että kiva lähteä sinne hommiin.